Tutvustame ka meie armas vend Sakari Soomest ja tema on ka käinud kõik igasugused elud läbi, aga Jeesuse juures ikkagi ja kõik on korras. Ja siis kas ma räägin eesti vai suomen keeles vai? Kumba tahad? Paned eesti? No okei. Saad või hakkama? Paneme molemmat keelet, jah. No paneme. Issand, anna mul tarkust tõlkida. Amen. Sä olet jo Turku poika. Joo. Suomen poika. No niin, mä olen erittäin kiitollinen siitä, että sain taas tulla Eestissä käymään. Mulla on väga hea meel, et ma olen saanud tulla Eestisse käima. Ja tänään kun tulin laivasta iltapäivällä, astuin ulos puolen päivän aikaan. Tänään kun tulin laivasta välja poole päivä ajal. Ja aurinko paistoi kauniisti ja semmoinen tuuli tuli niin kuin vastoin kasvoja. Ja päike paistis ilusasti ja kuidagi tuul tuli palge peale puhus ilusti. Ja yhtäkkiä tunsin niin kuin sisäisesti hengessäni, kuinka Jumalan tuuli puhaltaa. Ja siis tundsin kuidagi seismiselt, et see on Jumala tuul, mis praegu mu peale puhus. Ja tuli mieleen silloin, kun venäläiset lähti Viestistä pois, oli tämä Stagnaik teillä loppu ja tuli tämä Murre-aik. Tuli se. Ja siis tuli nagu meelde see, et see Stagnaik, kui venelane tuli meile siia Eestimaale. Ei, läks minema siis. Läks minema? Joo, sellest ajast ma räägin. Sellest, kui ta läks Stagnaile minema, jah? Ja me olimme Saaremaalla ja pidimme Jumalan sanaa yllä telttakokouksia. Me tegime Saaremaal telkikogudusi. Ja Jumalan tuulet puhalsivat hyvin voimakkaana. Ja Jumala tuulet puhusid väga võimsad seal. Ja Tallinnassakin teimme Lasnamäellä edesmenne Rein Uuemuisen kanssa. Minä tein telttakokouksia venäläisille. Et sai tehtud ka armsa venna Rein Uuemõisaga telkikogudusi koos. Ja venelastele. Ja Jumalan tuuli puhalsi. Ja Jumala pühavaimu tuul puhus seal. Ja kun tulin nyt tänään tuolta laivasta, niin yhtäkkiä tunsin sisimmässäni. Tunsin niin voimallisesti. Ja kun tulin sieltä laiva peal, tundsin väga sügavalt Jumala vaimu liikutusi. Jumala haluaa jälleen uudelleen Eestimaalla sytyttää tämän tuulen ja tämän tuleen, pyhän hengen tuleen. Tundsin, et Jumal tahab seda tuld nüüd siin puhuda Eestimaal. Jeesus sanoi itse näin. Jeesus rääkis ise nii. Että tulta minä olen tullut heittämään. Et ma olen tulnud tuld viskama maa peale. Ja mä toivoisinkin, että se nyt jo palaisi. Ja ma tahan, et se juba oleks syttynud. Joel profeetta ennusti, että Jumalan tuuli, pyhä henki tulee viimeisenä aikana erikoisesti Pohjolan ylle, pohjoisten maiden ylle. Ja profeet Joel on oma raamatus ütlenud, et lõpuajal tuleb selline pühavaimu tuul, mis tuleb kõigi liha peale. Ja minä olen kiitollinen siitä, mitä veljeni täällä edellä puhui. Ma olen tänulik selle, mida vend siin rääkis. Yksi merkki Jumalan ihmisestä tai Jumalan miehestä on se, että hän voi puhua myöskin omista kokemuksista ja omista vaikeuksista ja taisteluista, niin kuin kuulimme. Et Jumala inimene räägib, et see on hea, et Jumala inimene räägib oma enda kogemustest, mida ta on läbi elanud ja kuidas Jumal teda väljendama. Hän uskaltaa nöyrästi puhua siitä, miten heikko hän on ollut. Hän uskaltaa. Et ta oskab rääkida sellest, mis olukordadest ta välja tulnud on, et kui jube see on. Eikä salaa mitään. Ja ega salga midagi. Vaan kertoo, kuinka Jeesus on suuri hänen elämässä, Herra ja kuningas, joka toi ulos sieltä perkeleen teoista. Et kuidas Jumal on niivõrd suur ja võimas, et ta toob selle kuradi käest on mind välja kiskunud. Me olemme kaikki samalla taistelukentällä. Jokainen meistä kokee tätä.
Me oleme mingil määral igaüks samasugustes olukordades olnud. Mutta Luukas 4 Jeesus kertoo siellä itsestänsä. Luukas 4. peatükis Jeesus räägib iseendast seal, Kuinka perkele hyökkäsi häntä kohtaan. kuidas kurat teda seal Ja näytti kaikki maailman valtakunnat ja loiston. ja kuidas ta näitas kõiki neid maa valdakundasid, neid kuningriike, et ma annan need kõik selle sulle, kui sa kuumardad mu ette. Kun Jeesus oli ollut paastossa niin kauan, niin perkele tiesi, että Jeesuksella oli nälkä. Ja kui oli paast juba Jeesusel nii 40 päeva, siis ta teadis, et tal on nälg kohe käes. Ja kiusaaja tuli ja sanoi, että etkö sinä voi muuttaa näitä kiviä vaikka leiväksi. Ja kurat tuli ütles, et tee kivi leivaks sealt süüa. Mutta mitä meidän mestarimme teki niissä tilanteissa? Ja mis meie issand tegi selles olukorras? Mitä hän teki? Mida ta tegi? Hän sanoi, että kirjoitettu on. Ja ta ütles, kirjutatud on. Että älä kiusaa Herraa sinun Jumalasi. Et sa ei tohi kiusuta issandat oma Jumalat. Ja hän vastusti Jumalan sanalla perkelettä ja se pakeni silloin Jeesuksen luota. Ja ta vastas Jumala sõnaga kuradile ja ta põgenes sealt minema. Ja nyt Jumalan valtakunta on ja asuu sisäisesti meissä, jokaisessa meissä uskovassa. Ja nüüd meie sees on Jumala riik, on meie sees kõigis usklikutes. Meillä ei ole annettu mitään muuta kuin Jumalan sanan miekka. Meil ei ole midagi muud antud, kui Jumala sõna mõõk Ja se kirjutatud on väkevä ja voimallinen. Ja see on nii vägev ja võimas. Ja kun me käytämme tätä miekkaa, ja kui me kasutame seda mõõka, niin silloin perkele väistyy meistä. siis kurat põgeneb meie eest. Ja me saamme antaa kunnian Jumalalle ja sen kirkkauden, minkä hän on meille lahjoittanut pojassaan Jeesuksessa, koska Jeesus Kristus asuu meidän sisällämme. Ja me saame anda au Jumalale, alistuda Jumalale, et see kõik see kirkus, mis ta meile antud, et see meie sees saaks välja elada. Katrin Kuhlman, Jumalan nainen. Katrin Kuhlman, Jumala naine. Kun hän astui puhumaan lavalle, Kun ta tuli lava peale rääkima, hänellä oli valtava Jumalan voitelu. tal oli valdav Jumala vägi. Ja hän sanoi, että minä en puhu perkeleen teoista mitään. Ma ei räägi kuradi tegudest midagi Minä ütles. puhun siitä, mitä Jumala tekee. Ma räägin seda, mida Jumal teeb. Ja hän korotti aina pyhän hengen työtä omassa elämässään, ihmisten elämässä. Pyhä henki, Jumalan voima. Ja ta rääkis püha vaimu tööst, mis püha vaim teeb hingede sees. Ja yhtäkkiä ihmiset alkoivat parantumaan penkeissään sinne istuimaan, missä istuivat. Jumalan pyhä henki kosketti heitä. Hän ei koskaan laittanut käsiä kenenkään päälle. Ja ei olnud vaja see käsi peale panna, et Jumala vaim liikus pinkide vahel ringi ja kõik tervenesid seal. Hän sanoi aina näin, että täällä on Jumalan kolmas persoona läsnä, pyhä henki. Ja siin ütles rahvale seal, et siin on kolmainu üks Jumal, püha vaim on siin, kes teeb Ja siin. hän kertoi aina sen, että minä en ole mitään, minä olen täysin arvoton. Ja ta kogu aeg ütles, et ma ei ole mitte keegi, vaid ma olen armu saanud lihtsalt. Mutta kerran hän nosti käteensä kohti taivasta ja sanoi Jeesukselle. Ta tõstis käe üles ja ütles Jeesusele. 7 vuotta hän oli aivan syrjässä kaikesta Jumalan työstä. Ta oli 7 aastat Jumala tööst eemaldatud. Hän oli tehnyt syntiä, hän oli syvästi langennut pois Jumalan tahdosta. Ta oli teinud pattu ja Jumala tahtest eemale läinud. Mutta eräänä päivänä hän nosti käteensä ja sanoi, minä tiedän paikan, missä minä olin silloin. Aga ta tõstis käed ja ütles, et ma tean, mis paigas ma olin, kui ma olin situatsioonis. Ja siinä hetkenä hän tunsi, että Katrin Kuhlman kuoli. Ja siis selles paigas ta sai aru, et Katrin Kuhlman on nüüd surnud. Ja hän nosti käteensä, Jeesus, minulla ei ole mitään muuta kuin tyhjät kädet antaa sinulle. Ja ta näitas ja siis ta ütles, et nüüd ma olen tühi hästi ja mind enam pole. Sina oled. Minä annan minun tyhjät käteni sinulle. Ma annan oma tühjad käed sulle, täida need. Ja Jeesus kuuli hänen rukouksensa. Ja ta kuulis seda palvet. Ja yhtäkkiä, kun seuraavan kerran hän lähti saarnaamaan, niin sokea huusi siellä takana. Minä näen. Ja kui ta siis ühel hetkel läks Jumala sõna kuulutama, siis kuskil pingi taga ütles pime, et ma näen.
Ja siitä alkoi hänen palvelustyönsä ja tehtävänsä. Ja nii algas tema palvetöö ja Jumala teenimine. Niin se on myös meidän kohdallamme. See on ka meil on selline asi. Älä pelästy sitä, jos sinä olet joutunut kulkemaan vaikean tien elämässäsi. Ja et ära pelga, kui sa oled igasugusest jamadest läbi käimas. Ja jos sinut on riisuttu tyhjäksi, jos sä tunnet, että sinut on riisuttu tyhjäksi. Ja kui tunned, et kurat on kultiveerinud su maad selle ära kõik riisud. Siihen sisältyy Jumalan salattu siunaus. Aga seal see asi sisaldab tegelikult Jumala õnnistusi pärast. Koska Jumala tahtoo aina, että nisun jäävä putoaa maahan ja kuolee. Ja seepärast, et Jumal tahab, et see nisu iva, mida ta tahab anda, et see läheb kukuks sinna maha ja sureks. Kun se kuolee, Ja kui se sureb, se tuottaa paljon hedelmää. siis ta hakkab tooma palju vilja. Mutta jos ei se kuole, niin se jää yksin, se jää sivuun. Ja kui ta ei sure see nisu iva, siis ta jääb üksi ja siis ei tule sealt mitte. Jumalan tarkoitus meidän elämässämme ja suunnitelman toteutuminen riippuu meistä itsestämme. Jumala töö meie elus, mida tema tahab teha, see on väga meis endas kinni. Ja meidän omista päätöksistä. See on meie valikute põhine. Me joudumme joka päivä valintojen eteen elämässä. Me oleme iga päev valikute ees. Ja kun me teemme viisaan valinnan ja Jumalan tahdon mukaisen valinnan, me tiedämme sen kyllä täällä sisimmässämme. Ja kui me teeme targa valiku kooskõlas Jumala tahtega, siis me südamest teame, et see on see tahe. Niin silloin aukeaa taivas meidän elämään. Siis avatakse meie taevaluuid. Sitten me olemme itsellemme kuoleita. Siis me oleme ise endale surnud. Ja Pyhä Henki ottaa vallan yli otteen meidän elämässämme. Püha vaim võtab meid üle kogu meie olemuse. Ja Jumalan lahjat, nämä viljat, nämä hengen hedelmät alkavat tulemaan esille. Ja siis, kui meie oleme surnud, siis hakkavad Jumala püha vaimu viljat meie sees esile tulema. Mutta me kuljemme ahdasta tietä. Jeesus sanoi, että joka ei mene ahtaasta portista sisälle, hän ei voi olla Jumalalle kelvollinen. Et me kõnnime kitsast teed pidi ja kui me ei lähe kitsast uksest sisse, siis me ei jõua mitte kuskil pärale. Toinen tie on lavea tie, on myöskin Jumalan tahdon vastainen tie ja sinne saatana haluaa meidät aina viedä. Ja teine tee on lai tee ja see on Jumala sõna vastane tee ja ka sinna kurat tahab meid kogu aeg sinna sokutada sinna laille tee. Mutta kun me teemme oikea valinnan, niin me iloitsemme. Meidän ilomme on ylitsevuotavainen ja hän vuodattaa Pyhä Henkensä voiman meidän yllämme. Aga kui me teeme õige valiku, siis issand on meiega ja ta rõõmustab meid ja meie seest voolavad elavaid. Joskus Jumala näyttää meille, että meidän omat tekomme, meidän yritys tehdä parannusta ei kelpaa mihinkään, ei mihinkään. Ja kui me Jumala ees hakkame midagi ise nagu ponnistama või tegema, parandama seal ise tegema, siis see ei kõlba Jumala. David Wilkerson sanoi, että kun sinulla on vaikea elämäntilanne, ongelmat, olko mikä tahansa. Wilkerson ütles, et kui sul on David Wilkerson, et kui on sinul mingisugused rasked olukorrad oma elus. Niin nosta kätesi kohti taivasta. Tõsta kohe käed üles, alistu. Nosta kaksi kättä kohti taivasta. Üles. Ja huuda koko sydämessäsi. Ja hüüa kogus kõvist. Jumala auta tässä tilanteessa. Ja Jeesus aita selle olukorrassa. Sano Jeesus, minä en pärjää tästä, minä en pysty itse mitään tekemään. Ja ütled Jeesuselle, et sina ei saa mitte millegagi hakkama, et mul on sind vaja. Ja sitten taivas kuulee tuon rukouksen epätoivoisen huudon, koska Jumalan sana sanoo näin. Ja taevas kohe kuuleb, kui kisetab appi Jeesust oma õigus maha pandud ja Jeesuse õigust. Jumalan sana sanoo näin, että avuksesi huuda minua, siis Jumala hädänpäivänä. Huuda häntä, huuda.
et hüüa appi oma ahastuse päeval, ütleb Jumala sõna. Ja silloin kääntyy sinun elämässäsi sivukohtalo käännetään. Ja see sinu elamise lehekülg pööratakse kohe uueks. Sen tähden, että Herran henki on sinun päälläsi. Jumalan henki tulee sinun päällesi. Sest kohe tuleb Jumala püha vaim sinu peale. Ja sä tulet kokemaan, kuinka sinusta tulee lähde toisia ihmisiä varten. Ja sa kohe hakkad kogema, kuidas teiste inimeste jaoks tuleb ka sinu allikas sinu seest aitamaks Koska teisi. sinä olet elänyt tappioissa, sinä olet kokenut se, että olet ollut sidottu, niin kuin täällä edellä kuulimme, niin Jumala voi kääntää tämän yhtäkkiä parannuksen teon ja uuden kohtaamisen kautta sinusta tulee lähde toisia ihmisiä varten samoja asioiden kanssa, jotka taistelevat ihmiset. Ja et kui keegi on läbi elanud väga rasked olukorrad, nagu vend siin elas läbi, siis need olukorrad kennatakse heaks. Teise inimesel on samasugused probleemid ja sa oskad teda aidata ja su Jumal saab käita püha vaimu sinu. Ja sitten yhtäkkiä sinä tajuat asemasi, että sinä olet Kristuksessa ja Kristus on sinussa. Ja siis sa saad aru, et sina oled võidmises ja võidmine elab sinu sees. Että ne teot ovat Jeesuksen ja Jumalan tekoja, ei minun. Ja et need teod, mis nüüd siin tehakse, ei ole mitte midagi tilkagi minust, vaid kõik on Jumalast. Me olemme vaan kanavat hänen edessä. Me olemme ainult kanalid Jumala väe voolamiseks. Mä tunsin paljon samoja asioita, olen kokenut, mitä rakas veljeni sinä kerroit täällä edellä omassa elämässä. Paljud asju olen ma ise ka kogenud, mida vend rääkis. Ja yhtäkkiä olen kokenut myös sen, että Jumalan armo on paljon suurempi, paljon ihmeellisempi. Ja olen ka kogunud, et Jumala arv on palju suurem ja on vabastanud. Ja hän voi ottaa käyttössä sen, joka ei ole mitään ihmisten silmissä. Ja ta võib võtta selle oma astjaks, kes inimeste silmis pole mitte keegi. Jotka ovat hyljättyjä ja kes on hyljatud ei kukaan arvosta. Ehkä tunnet itsesi, että sinua ei kukaan arvosta. Ehkä kukaan ei välitä. Ehkä olet yksinäinen. Et Jumal võib võtta sellised asjad, et see üksikud, kes ei ole mitte kedagi maailma poolest täitsa mitte keegi ja seda just Mutta Jumal älä võtab. unohda, että sinä olet sinetöity pyhän hengen kautta, joka sinussa asuu. Sinulla on annettu sinetti, joka kestää aina ihan kaikki sen elämän asti. Ja sul on antud pitsat, kui sa oled Jumala pühavaimuga ristitud, on sul pitsat otsas ja sa oled issanda tööriist. Kerron vielä yhden asian ennen kuin lopetan. Räägin veel ühe asja, enne kui lõpetan. Kun olin joitakin siitä ehkä vuosi tai puolitoista vuotta aikaa takaisin. 1,5 aastat tagasi juhtus midagi. Meidän kirkon seurakunnan, jossa käyn tuolla Malmilla Helsingissä, vanha pastori, joka on tehnyt 30 vuotta Jumalan valtakunnan työtä Venäjällä, juutalaisten parissa ja israelilaisten parissa, niin tämä vanha Tauno velje sairastui vakavasti. On üks vana pastor, kes on 30 aastat olnud, üle 30 aasta pastor ja ta jäi väga haigeks. Ta on teinud Venemaal või kuskil tööd ja siis ta jäi väga haigeks. Juutide juures tööd. Ja paljon eri entisissä neuvostomaissa. Oli hea nõuandja igal pool. Hänelle lääkärit sanoivat, että koska hänellä on ollut diabetes. Että arstid ütlesid, että ta on diabeet. Että hän joutui sairaalaan tutkimuksiin. Ta oli seal arstide juures, sai diagnoosit. 2 Helsingin Meilahden sairaalan erikoislääkäriä, jotka oikein on spesialistilääkäreitä. Seal olid väga spetsialistid arstid seal. Sanoivat hänelle, että Tauno, sinä et tule selveytymään, että sinun jalkasi pitää amputoida tuosta polvesta asti. Ja need arstid ütlesid, et siin ei ole mitte midagi enam teha, siin lõigatakse põlvest saadik jalg otsast maha, et siin ei saa muud asja, siin ei ole võimalik. Mutta Tauno oli yöllä Jumalan edessä siellä sairaalavuoteella rukouksessa. Tauno oli seal, pastor oli seal voodis, haige voodis ja Jumala ees. Ja Jumalan henki sanoi hänelle, ja püha vaim ütles talle, älä anna leikata jalkaa. Ära lase oma jalg maha leikata. Ja seuraavana aamuna sanoi näille spesialistilääkärille molemmille, että mä en lupaa sitä tehdä.
ja siis järgmine hommikul ütlesin nendele, et ma ei luba jalga maha lõigata, ütlesin nendele spetsialisti arstille. Sitten ne sanoivat, Tauno, jos sinä tämän päätöksen teet, niin sinä tulet kuolemaan, muista se. Ja siis kohe arstid ütlesid, et nii kui sa nüüd selle otsuse teed, siis sa sured. Mutta Tauno sanoi, että en, vaan nyt minä lähden ja hän puki vaatteet päälle. Lähti pois sieltä sairaalasta, tuli kotiinsa. Ja siis tema ütles, et ei, ma ei sure ja pani oma riided selga ja pani sealt minema sealt haiglast. Lähti kotiinsa. Ja läks kodu. Ja Pyhä Henki puhui minulle, minä olin erittäin heikossa kunnossa itse ollut ja sairauden käsissä myös. Ja Püha Vaim rääkis minuga ja ma olin ka igasuguses haiguses ja jamades olnud. Ja Pyhä Henki sanoi, että mene Taunon luo, ota mukaan öljypullo. Ja Püha Vaim ütles, et mine Taimo juurde ja võta õlipudel kaasa. Ja voitele hänet öljyllä. Ja mine võia teda õliga. Ja sitten me teimme näin. Ja siis tegime nii. Minun veljeni Timo, joka on Seinäjoella Keski-Suomessa, puhelimen kautta rukoili ja minä voitelin ja veljeni ja siunasimme häntä. Et üks mees oli telefoni otsas ja teine ja tema läks sinna võidõliga ja siis palvetasid ja võitsid teda õliga Jeesuse nimel. Ensimmäisellä kerralla ei tapahtunut mitään. Esimeses korrast ei tuuttunut midagi. Hänen jalkansa oli jo niin pahassa kunnossa, että se oli aivan niin kuin märkivä, mätänevässä tuossa jalkaterä. Oli niin paha tulehdus siellä ja syvälle mennyt. Et jalg oli nii hullus olukorras, et oli põletik ja kõik mädanes seal otsas ju. Sitten Jumala puhui minulle, että mene uudelleen Taunon luokse. Siis Jumala ütles, et mine uuesti nüüd tema Tauno juurde. Että ei anneta periksi tässä tilanteessa. Et see ei jäta niisama seda asja. Ja teimme sen 4 kertaa. Ja siis tegi seda 4 korda. Ja sitten tuli yhtäkkiä Jumalan voima. Ja üks äkki tuli siis Jumala vaigi kohale. Hänen jalkansa parantui täysin. Ja jalg paranes täielikult. Sairaala henkilökunta ihmetteli, mitä on tapahtunut sinun jalalle. Se oli niin kuin lapsen iho. Kaikki meni umpeen, kaikki parantui. Arstid vaatasid, mis asi see nüüd juhtunud on. Lapsel on see jalg oli nagu lapse jalg täielikult uus. Jumalan Pyhä Henki teki sen. Pyhä Vaim tegi seda ja puutus seda meest. Hän on parantaja, en minä. Jeesus on ravi ja tema on ravi. Jumalan sana sanoo, että hänen haavojensa kautta, verihaavojensa, Jeesuksen verihaavojen kautta meille kuuluu terveys ja me olemme parantunut. Jumala sõnas on kirjutatud, et tema vermete läbi on meil tervistunud, see on meil ette nähtud. Ja hän on vielä täällä, hän on sama eilen tänään. Ja ta on täpselt sama eile ja täna ja igavesti. Mutta jos minä en olisi ollut kuuliainen silloin, kun Pyhä Henki puhui, minä mene Taunon kotiin. Kui ma alguses, kun ta ütles, mine Tauno juurde, kun ma ei kuulnud. Mä olisin voinut jäädä kotiin, että mä olen niin heikko, mä olen itse sairas, minkä tähden minun pitää mennä, ei minusta ole mihinkään. Ja et siis ma oleks võinud olla niimoodi, et kuule, ma olen ise praegu haige, et kuhu ma lähen, kust mina nüüd lähen, ma ei lähe praegu kuskil. Mutta kuinka tärkeää on olla kuulijainen, kun Herra sanoo meille jotain ja tehdä sen mukaan. Ja et siis kasve, kui ise oleme haige, et kui Jumala vaim käseb meil midagi teha, siis tuleb see teha, mitte vaadata oma sümptomite peale. Usein Jumala käyttää meitä silloin, kun me olemme täysin nolla itse, täysin nolli. Et väga tihti kasutab just Jumal siis, kui me ise oleme nullid, olemegi nõrgad ja olemegi. Niin, koska hän on luvannut olla heikoissa väkevä. Ja sellepärast, et tema ütles, et nõtruses saab vägi tugevus. Kiitos Jumalalle. Tänu Issandale. Pyhä Henki lepää tämän teidän salinne ylle, tämän työn ylle, mikä teillä täällä on. Püha Vaim hingab siin saalis kõigi inimeste peal ja kõik selle töö üle, mida ta siin teeb. Herra tahtoo sanoa teille. Ta tahab meille öelda. Älkää antako minkään asian tulla teidän keskinäisen yhteyden väliin ja rikkoa sitä. Ärge laske mitte midagi tulla meie vahele, et mingisugust laht meilt ärge laske meie vahel tulla, ütleb Püha Vaim praegu. Koska te olette aloittaneet hengessä, pyhän vaimussa ja hengessä tämän työn. Sest see on Püha Vaimu töö ja tema on alustanud seda se on tööd. alkanut voiteluna tulla teidän kauttanne. See on tulnud võitmisega teie peale. Mutta älkää tehkö sitä virhettä, Ärge tehke seda viga, että te lopetatte lihassa. et te lõpetate lihas. Laittakaa pois lihalliset aseet Pange kõik need teemalikud lihalikud asjad maha.
Ja antakaa Jumalan rakkauden uudistaa teidät. ja andke Jumala armastusel teid üles ehitada. Kun Pyhä Henki tulee, Ja kui püha vaim tuleb, hän yhdistää uudelleen. ta ühdistab, ta loob kokku Ja sitten tuli lähtee täältä ja eteenpäin. siis siit läheb tuli välja. Saatana on yrittänyt estää tuon tulen leviämistä teidän kautta. Saatan tahab seda tuld siin ära kustutada altari pealt. Älkää puhuko siitä, mitä saatana tekee. Ärge rääkige sellest, mis saatan siin teha Älkää tahab, antako kavatseb. kunniaa sille, mitä se tekee. Ärge andke temale mingit aue, mitä Antakaa saatan teeb. kunniaa Jumalalle, Andke au Issandale, mitä tema Jeesukselle teeb. Kristukselle, Jeesusele Kristusele, koska hän on seurakunnan pää. sest tema on selle koguduse Ja hän pea. antaa teille voiton tässä Ja ta tilanteessa. annab igal pool igasuguses asjas meile võidu. Ja te tulette näkemään. Tulette Te näkemään, tulete nägema, että jotakin uutta tapahtuu. väga midagi uut on Se tulemas. alkaa tänä keväänä See algab sellel kevadel. ja se voimistuu tänä kesänä. Ja see saab sellel suvel väga võimsaks. Pyhän Hengen tuli. Püha vaimu tuli. Ja ihmiset tulevat ihmettelemään, mikä on se tuli noissa heikoissa uskovissa. Ja inimesed tulevad imetlema samamoodi, et mis see tuli nende sees on, kes nad on sellised. Se on tarttuva. Se tuli tarttuu. Se menee teidän kautta. Ne menee eteenpäin. See tuli on see, mida saab edasi jagada. Kiitos Jumalalle. Tänu Issandale. Hän tulee sen tekemään. Jumal tuleb seda tegema. Ja te annatte kaiken kunnian Ja yksin kõik iga au kulub ainult Jeesusele Ja se Kristusele. tulee sytyttämään monia Eestin seurakuntia. Ja see tuleb sütitama väga paljud kogudusi. Ei ainoastaan Eestissä. Mitte ainult Eestis, Monissa muissakin maissa. ka teistes maades. Se tulee leviämään. See levib edasi. Se leviää Suomessa. See levib Soome edasi. Ja se menee rajan yli, Venäjän rajan ylitse See läheb Venäjälle. üle Vene piiride Venemaale. Näettekö ne veljet ja siskot, jotka huutavat Venäjällä? Need vennad ja õed lähevad Venemaale kuulutama, Ja Venäjän seurakunta. hüüdma Venemaa kogudustesse Ja Ukrainan seurakunta. ja Ukrainasse. Huutaa apua tänä päivänä. Ja Huutaa. õpetama inimesi appi hüüdma. He huutavat apua. Nad hüüavad appi Ja meillä on täällä vapaus. ja meil on vabadus. Meitä ei kukaan estä julistamasta evankeliumia. Ja keegi meil ei pane meile vetot peale, me ei saa midagi rääkida. Rukoilkaamme kärsivän seurakunnan puolesta Venäjällä ja Ukrainassa. Ja palvetame nende uste eest Venemaale ja Ukrainasse ja igale poole. Ja Israelissa ja Ja Iranissa. Iisraelisse ja Iraanissa. Siellä Jeesus on Herra ja kuningas. Jeesus on kuningas, Ja issand. hänen evankeliumissaan voima vielä tänäkin päivänä. Ja tema evankeliumis on tänapäeval Ja vägi Jeesus sanoo, samamoodi. minä olen tullut tyhjäksi tekemään kaikkia perkeleen tekoja. Jeesus ütles, et ma tulin tyhjaks tegema kõiki kuradi tegusi. Ja te saatte olla mukana Ja te siinä. saatte olla selles asjas Mukana tässä herätyksessä. selles ärastuses saatte teie Mikä on olema. tulemas, herätys on See äratus on tulemas. tulemas ja teie Ja olete se seal sees. herättää meidät ensin Jumalan Ja lapset. ta äratab eesmalt meid üles. Ja sen kautta tulee valtava Ja tuli. siis selle kaudu tuleb väga Kiitos vägev tuli. Jumalalle siitä. Tänu Issandale seda kõige eest. Pidetään kiinni Herran sanasta. Peame kinni Jumala sõnast. Aamen. Aamen. Halleluuja. Kiitus. Kalli ka sulle. Ja tänu. Tänu Ja Issand. tänu Issand.